No muussa on hipun tuossa välillä. Nyt saa vasta vähän melkoa. 180, mutta ei ne tule enää alkaa. Joo. Olahan se jo aika kireä. On tää Tukehtuu. Menee monta sormea sinne väliin vieläks me? kauheeta minun surettaa. No niin, nyt pitäisi sanoa, että katsoa kollieiden testiä. Niin. Niin, niillä on niin suht. Sitten voit niitä karvoja sieltä vähän niin kaivella. Alta pois, joo. Sitten se löystyy. Nostat karvoja sieltä alta ylöspäin. Siinä on jo ensimmäinen testiosa suoritettu. Tämä se ohjaajatesti. Niin. Joo, niin justi. Hiki tuli. Joo, hyvä. Sitten tule tänne päin. Tervetuloa. Oletko ollut itse aikaisemmin se? Olen ollut yhden kerran. Että suurin piirtein tiedät tätä. Joo, ellei ole nyt kauheasti muuttunut. Ei tämä testi Joo, ole tästä on kyllä jo varmaan 10 vuotta aikaa. Muistat sen, että et saa käskeä koiraa, et äänellä etkä taluttimella. Sitten annat sille vaan niin mahdollisimman paljon sitä taluttimella. Yrität pysytellä itse pystyssä ja huolit, että koiran jalkoja alle ei mene se talutin sillä tavalla, että sä satut. Muuten sä saa täällä toimitella ihan mitä. Minkä ikäinen on? 2,5. Joo. Tyttö vai poika? Poika. Okei. Nuorukainen siis? On. Onko perheessä muita koiria? Ei ole. Ainut. Joo. Onko ollut sulla pennusta asti? On. Onko ollut terve? On. Minkälaisessa paikassa nyt omakotitalossa? Omakotitalossa nyt sen laidassa. Onko siinä sillä lailla sitä tonttia, että se pääsee reviirijaon vahtimaan tai vahtimaan millä lailla? No, vieraita kohtaan haukkuu. Joo. Muutaman kerran, mutta muuten aika mitkä. Joo. Laskee sisälle kuitenkin. Laskee. Vieraat ja vähän vieraa niin tämmöiset tuntemattomammat. Joo. Ei postinjakaja ole reijitetty. Ei ole. Ketään ei ole reijitetty. Ei. Kyllä. Onko ihmisten taholta ollut mitään ikävyyksiä, että joku olisi kohdellut sitä kaltoin? Tai Ei ikinä. Muiden koirien kanssa miten tulee juttuun? No uroksille reuhaa kyllä, mutta hihnassa kulkee nätisti. Mutta just sellainen vaikeampi tapaus oli perhehyökkäys ja tippuun. Tikattu vähän silmän alusta, mutta muuten kyllä pärjää koirien kanssa. Mitä sitä harrastetaan? No ihan ulkoilua kyllä, lenkkeilyä. Tokossa olen käynyt jonkun verran, mutta nyt ei ole mitään käynyt. Liittyy sillä tavalla, että se on nähnyt erilaisia paikkoja. Joo, on ja näyttelyssä on käynyt. On elämässä muitakin Joo, on. Oletko huomannut, että kovin ääniin suhtautuisi jotenkin erikoiselta? Ei. Lattialle tippuu kotona joku kattila tai muu, niin ei mene karkuun. Ei lapsia on talossa, eli sillä ääniä on kyllä tottunut. Mikä sen nimi on? Valle. Valle! Kyllä Valle käy täällä. Ville ja Valle. Onko Vallen kanssa leikitty tommosia keppileikkiä? On. Annetaan sieltä vähän isompaa keppiä. Ai jaa, tuo on niin kuin isompi keppi. On se sulle sopiva. Et sä saa sitäkään kiinni. Valle! Koetat siellä vaan pysytellä tossa paikallaan. Tossa. Tuu vähän lähemmäs Leena, ettei sinne puuhu ihan siihen, niin ja sitten ei tarvitse lähteä vielä merkkiin. Valle! Tuli! Kato äiti. Panepas vähän elävämpää tavaraa sinne. Tähän jotakin otetaan. Ei, ai hyvä. Näähän on sukkahousut, eihän pojat näitä käytä. Valle! Hei, poika! Poika! Vieläkö löytää jotakin sieltä? Silloin tossa toi omakin tommoin reuhu tossa maassa. Valle! Valle! Kokeilepas siihen, saatko siitä? Katso! Haluatko kokeilla sitä omaa levyä? Voimme kokeilla sitä.
Se voi olla Siellä tahansa että sulla oli omalle. Palle, täällä päin. Okei. Jätä sinne vaan sen, niin ei tarvitse kuljetella. Mennään kattoo tuota isompaa lelua, niin siihen saat tehdä otettua. Poosta! Wow. Voitat vaan rauhoitella sen ja se vois haistella pikkusen sitä kelekkaa vielä. Noin, hyvä. Kavakahan hyvä. Palakaksi emäntä. Siinä käännyt takaisinpäin. Sitten kävelet ihan ton kelkan vierestä. Ja Valle saa mennä mistä haluaa. Siellä on se lyhyt liina sitten. Leena. Leena. Lyhyt liina on siinä. Voi olla hyvä sitten. Tämä. Sulla on vasemmalla puolella. Sen otat tuosta tuolla. Se varmasti pysyy. Saa näyttää. Mennään kävelemään tätä tietä.
hevosen leikkiä on, Valle. Joo. Nyt rupeaa pipitkin kiinnostaa. Tule. Ei tulisi nyt mun luokse, kun se
Hajuja on niin paljon. Ei ollut oikein uskottavissa. Taitava! Toi on tätä nykyajan koulutusta. Sano sille taitava! No enkä sano, kun en sano. Luki kato ilmeisesti, että ei se tule. Mä luulin, että aina kun siirrytään tämmöistä naurakohdasta enemmän palveluskohdasta tai muuta, niin sieltä tulee enemmän sitä rähinää. Eihän nämä muuta. Nyt se on jo tullut. Hello, Hello. tähti. Mulla on tässä 2 vaaleanpunaista paperia. No niin. Te kurkkasitte, että oliko tämä mäyräkoira vai? Katsottiin, miltä se näyttää. Ai jaa. Vielä aina semmoisia asioita, että miten se Ei ole ihan vielä tässä yhteisymmärryksen. Sitten täytyy tulla vielä Niin, katsoa, tullaanko samaa mieltä vielä. Joo. Tuliko yllätyksiä? No joo. Aha. Joo. Right. Mikä yllätti? Mikä No toi haukkuminen mua yllätti jotenkin. Mitä puolustus tossa? Niin. Et kun sitä ei Puolustaa. Se on nykkä ollut niin, Joo. että se Ei ollut Mutta ei kauheasti. ollut, niin, semmoisia tilanteita Joo. ei ole ollut. Joo. Niin, hyvä niin. Niin, eikä tarvitse olla jatkossakaan nää sen. Joo. Okei, no ruksit laitettiin seuraavasti. Kun ammuttiin, niin nähtiin, että laukausvarmahan se oli, ei se ollut moksiskaan semmoisista äänistä. Ja luokset päästävyydessä ei ole mitään sanomista, se on hyvän tahtoinen luokset päästävä avoin. Kaikissa tilanteissa ja kaikkien hyökkäystenkin jälkeen, kun ihminen on ystävällinen, se on myös avoimesti ystävällinen. Se on +3. Sitten kovuus voi olla semmoinen, että se ei ihan niin hirveän kiva ole, kun se ei muista mitään, se ei muista sitäkään, kun sinä kiellät sitä. Ja näissä, missä sitä tässä katsotaan näiden säikäytysten ja kaiken muiden räminöiden jälkeen, että onko sillä mitään niin kuin arveluja niiden paikkojen tai tilanteiden suhteen, niin ei se muista niitä millään lailla ikävästi. Kyllä se kohtuullisen kova on. Muisti pelaa huonosti. Kyllä. Sitten temperamentti, se semmoinen, miten oikea-aikaisesti ja oikeasuuntaisesti se reagoi asioihin, tapahtumiin, niin sillä on semmoinen niin kuin pieni viide siinä, että miten se niin kuin suhtautuu tai miten se ottaa asioita. Se on kohtuullisen vilkas +2. Hermorakenne
oikein terveet hermot, kun pantiin ihan kakkoseksi tasapainoinen. Ei se millään lailla kuormittunut tänä päivänä, vaan oikeastaan niin kuin innostui tässä Sitä me tultiin testissa. tähän, että lähettääkö se edes. Tai haluatko se lähteä jo jonnekin muuanne tai ei. Että se silloin oli kiva. Silloin oli ihan kiva, joo. Ja enemmänkin se tuossa olisi, että vois mitä sitten. Että päivänloppu vähän kesken. Mutta se on hyvä. Siis +2 on todella hyvät nykypäivän koiran hermot. Taisteluhalu, vaikkei se leikkiin lähtenyt, se lihasten ja leukojen käyttö, niin ei näkynyt tänä päivänä tuossa leikkiin lähdössä, mutta sitten taistelua katsotaan tuossa, kun se pelkoa vastaan taistelee tuossa kelkalla ja sitten tuolla pimeässä esimerkiksi päästäkseen paikasta A paikkaan B, niin miten se siellä jatkaa sitä toimintaa määrätietoisesti, niin kyllä se kohtuullisen hyvin siellä toimii. Että se semmoinen taistelu sillä hyvänä moottorina tähän elämään on. Puolustushalu, no se tässä nähtiin kaikki, että kyllä se kohtuullinen hillitty on ja se on tuon kokoisella koiralla äärimmäisen tärkeää, että se on hillitty, että se pistää kampoihin, mutta heti kun se ymmärtää, se hyökkää ja lopettaa. Heittää kepin pois, muuttuu ystävälliseksi, niin sekin muuttuu ystävälliseksi. Se on +3. Sitten terävyys. No, tänä päivänä se ei kokenut tuossa seinässä uhkaa. Että se istui siellä sen näköisen, että aivan sama mitä tapaa. Ei ihmiset hänelle mitään et siinähän sitä haetaan, että tuleeko siinä aggressiivinen, kun se jätetään yksin ja sitä juhataan. Mutta siis onneksi sillä pitää olla niin korkea se kynnys siinä. Mutta kun tietää minkälainen se on se koira, niin toivotaan, ettei sille koskaan semmoista tilannetta tule, jossa se tarvitsisi ihan tosissaan ruveta itseensä puolustamaan, että koska sillä me veikkaan siihen myöskin kyky on. Et se on tämä +1 pieni ilman jäljellä ja vähän hyökkäys. Siinäkin, siis eihän se kerinyt mulle millään lailla vihastua siihen, kun se oli ihan muuta mieltä. Toimintakyky, miten se tästä radasta tänä päivänä suoriutui. Siinä katsotaan sitä kelkkaa, miten se sen selvitti. Ja tuolla pimeässä, miten se siellä löysi. Ja sitten miten se koko tämän radan tässä suoritti. Niin sehän oli, niin kuin sanottiin, niin tämähän oli sille kivaa. Merkittiin ihan hyväksi sen toimintakyky. Kelkka sujuu niin oma-aloitti, se oikeastaan innostukin siitä. Ja sitten tuolla pimeässä nenä kävi, että vaikka se otti muutaman kiekon siellä, niin se teki koko ajan hommia ja ties mitä se on siellä tekemässä. Pisteitä tuli pluspuolelta pelkästään ja niitä tuli yhteensä 223. Wow. Ainutkertainen testi oli teille. Ja noin nuori koira. Ei, kyllä. Chitteri. Kauhean. Ymmärsit sielläkin, että Nyt voitaisiin hyvä piste. Se hyvä. Ja sitten tänne ruksit, jos laittaa niihin kaikkiin.